Oikein hyvää pyhää kaikille jälleen kerran. Tervetuloa internetin välityksellä tänne Lahden Lutherin kirkolle. Meillä on tänään perhemessu ja rippisanat ja myöskin saarna on lapsille suunnattu. Ja tänään kerätään lahjoituksia Japanin Slöyn työlle. Eli jos haluat tukea Japanin työtä, niin se on mahdollista. Ja löydät videon alta linkin sitten taivaallinen lahja-sivuston luokse. Sitten sellainen mahdollisuus tänään tässä myöskin on, että jos haluat katsoa saarnan tämän päivän evankeliumista erikseen, joka on sitten aikuisemmalle väelle suunnattu, niin se löytyy myöskin. Ja laita linkin tämän videon alle sitten siihen. Eli tänään on kaksi vaihtoehtoa saarnoissa, eli tämä lapsille suunnattu, joka on tässä tämän videon mukana, ja sitten on toinen lyhyt video, missä on pelkästään sitten saarna olemassa, eli voit halutessasi katsoa sieltä sitten evankeliumiin liittyvän saarnan. No niin, tässä Kristuskynttilän äärellä siinä on hyvä olla, ja alfa ja omega, Kristus itse on luonamme. Hän meitä sanansa kautta hoitaa jälleen kerran, ja sinä saat tulla hänen sanansa, hänen hoitonsa äärelle. Oikein siunattua Jumalan palvelusta itse kullekin. Mä silmät luon ylös taivaaseen ja yhteen käteni liitän. Sua Herra, ystävä lapsien, nyt hartain mielin kiitän. Sua riemullista on ylistää, ja mielelläni sen teenkin. Ei sulta pieninkään unhon jää, vaan katsot myös vähäisenkin. Oi kiitos lahjoista, joita suot, niin paljon hyvyyttä riittää. Ja aina iloa uutta luot, en osaa kaikesta kiittää. Mä taimi olen sun tarhassas, ja varten taivasta luotu. Sun armollisen huomahas, jo syntymästäni suotu. Mua suojaa isä sä armoinen, sun henkes voimalla vielä. Ja tieni johdata taivaaseen, iäisen elohon siellä. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. On kevät siinä mallissa, että tulemme jo hyvän paimenen pyhän kohtaan. Ja kuinka ollakaan, meillä on tosiaan perhejumalan palvelus. Eli lapsi ajatellen, tässä on rippisaarna ja sitten saarna tehty. Ja niinpä lähdemme liikkeelle lampaan kanssa. On hyvän paimenen pyhä, joten lampaat ovat sitten myöskin esillä. Eräs tuttavani kertoi, että lampaiden kanssa saattaa käydä sillä tavalla, että kun ne etsivät laumaa, ne saattavat hyvinkin mennä vähän hakoteille. Erässä talossa kävi niin, että yhtenä iltana perhe oli olohuoneessa. Yhtäkkiä olohuoneen ikkunoiden taakse kerääntyi perheen lampaita, jotka olivat siellä kedolla olleet. Yhtäkkiä ne tulivat siihen olohuoneen ikkunan luokse, ja perhe ihmetteli, miksi heidän lampaansa käyttäytyvät tällä tavalla. No, sitten selvisi, että tuo olohuoneen ikkuna heijastaa sinne kedolle päin kuin peilikuvaa. Ja näin ollen lampaat, jotka etsivät laumaa, näkivät siellä peilikuvan, eli peilasivat omaa kuvaansa
sieltä ikkunasta ja tulivat sen takia sinne sen ikkunan äärelle, aivan niin kuin lauma olisi oikeasti siellä. Mutta kyse on vain peilikuvasta, kyse on vain lampaiden omasta kuvasta, minkä he näkee siellä. Tämä on tietysti huvittava kuulla, että lammas, kun se etsii laumaa ja löytää peilikuvan, niin sitten se riittää sille lampaalle. No, ihminen lopulta on hyvin samanlainen. Semmoinen asia kuin synti vaikuttaa meissä, joka on siis Jumalan luota pois menemistä. Ja itse asiassa silloin, kun ihminen menee pois Jumalan luota, niin ihminen etsii myös laumaa, mutta ei löydä oikeaa laumaa. Vaan käy vähän niin kuin tälle lampaalle, että ihminen luulee, että se peilikuva on oikea lauma, mutta oikeasti se on vain heijastus hänestä itsestään. Tarvitaan oikea lauma. Ja mikä se oikea lauma on? Mistä se voi tietää? Lauman tunnistaa yhdestä asiasta, nimittäin paimenesta. Paimen määrittää, millainen se lauman, miten lauman asiat ovat, ja paimen pitää huolta laumasta. Nyt jokainen lammas, joka etsii laumaa, sen tulisi löytää lauma, missä on hyvä paimen, koska silloin se on turvassa ja silloin sillä on ravintoa olemassa tarpeeksi. Ei käy niin kuin peilikuvan kanssa, että luullaan, että siinä on ravintoa tai turvaa. Siinä ei ole mitään sellaista. Mutta Jeesuksen luona on oikea turva ja oikea leipä ja ravinto. Tänään hyvän paimenen pyhänä me muistetaan tätä asiaa, että me kaikki, sinä siellä ja minä tässä, saadaan lampaina olla nimenomaan Jeesuksen lampaina. Ja me saadaan olla oikeanlaisessa laumassa, oikeanlaisen paimenen äärellä, eikä mitään peilikuvia tietenkään. Jeesuksen laumassa kun olemme, me saamme tunnustaa sen seikan, että me kovin helposti kuitenkin sitten mieluummin lähdemme etsimään muita laumoja, vaikka siinä meillä olisi kaikki. Nyt saadaan käydä tunnustamaan syntejämme, ja se on juuri tätä, että me rehellisesti kerromme meidän paimenellemme, että me olemme tehneet toisin kuin tämä paimen on sanonut. Hän rakastavin silmin meitä tunnustuksen jälkeen katsoo ja sitten armahtaa sinut ja minut. Saamme käydä nyt tunnustamaan syntejämme. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua, poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden. Pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen sovintoveren tähden. Ole turvallisella mielellä, meidän Herramme Jeesus Kristus on sanonut, joiden synnit te annatte anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Sen tähden sinä saat uskoa, että synnin päästö, jonka julistan sinulle, on Jumalan anteeksiantamus. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana sanon sinulle, että hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja tämän synti anteeksiantamuksen julistan sinulle Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Aamen. Jeesukseen, vai oista.
rukoilkaamme. Jumalamme, sinä olet herättänyt kuolleista Herran Jeesuksen hyvän paimenemme. Lahjoita meille pyhä henkesi, että seuraamme hänen kutsuvaa ääntään. Opeta meitä hänen esikuvansa mukaan pitämään huolta toinen toisistamme. Anna kaikkien kuulla hänen ääntänsä, jotta olisi yksi lauma ja yksi paimen. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen meidän Herramme tähden. Aamen. Me saamme nousta kuulemaan pyhää Jumalan sanaa. Vanhan testamentin luhukappale Jeremian kirjaluvusta 23, sieltä 4 ensimmäistä jaetta. Voi paimenia, jotka hävittävät ja hajottavat minun laitumeni lampaat. Sanoo Herra, sen tähden Herra Israelin Jumala, sanoo minun kansani paimenille. Te olette hajottaneet laumani, päästäneet lampaani omille teilleen, ettekä ole pitäneet huolta niistä. Mutta minä kyllä pidän huolen teistä, minä vaadin teidät tilille pahoista teoistanne. Sitten minä itse kokoan laumani rippeet kaikista maista, joihin olen lampaani karkoittanut. Minä tuon lampaani takaisin laitumelleen. Siellä ne ovat hedelmälliset ja lisääntyvät. Minä annan niille paimenia, jotka huolehtivat niistä. Enää ne eivät pelkää, eivätkä säiky, eikä yksikään niistä joudu hukkaan, sanoo Herra. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Uuden testamentin kirjeteksti, eli epistola, se on ensimmäisestä Pietarin kirjeestä, se luvusta 5, sieltä 4 ensimmäistä jaetta. Seuraavan kehoituksen minä osoitan niille, jotka teidän joukossanne ovat vanhimman asemassa. Minä, joka itsekin olen vanhin ja Kristuksen kärsimysten todistaja, sekä myös osallinen siitä kirkkaudesta, joka on ilmestyvä, kaitkaa sitä laumaa, jonka Jumala on teille uskonut. Älkää pakosta, vaan vapaaehtoisesti, Jumalan tahdon mukaan. Älkää myöskään alhaistesta voiton himosta, vaan sydämenne halusta. Älkää herroina vallitko niitä, jotka teidän osallenne ovat tulleet, vaan olkaa laumanne esikuvana. Silloin te ylimmän paimenen ilmestyessä saatte kirkkauden seppeleen, joka ei kuihdu. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Taivaan Isä suojaan antaa, hän on Isä jokaisen. Lapsen huolet hän voi kantaa paremmin kuin ihminen. Hän ei riitele, ei suutu, hän on kärsivällinen. Häneltä ei aikaa puutu, hän on Isä jokaisen. Taivaan Isän lähellä, naurassa ja itkeä. Taivaan Isä siunaa meitä, hän on Isä jokaisen. Poluillemme enkeleitä lähettää hän varjelleen. Hän on läsnä päivän työssä, rohkaisten ja auttaen. Valvoo pimeimmässä yössä, hän on Isä jokaisen. Taivaan Isän lähellä, jokainen on tärkeä. Taivaan Isä hoitaa lastaan, hän on Isä jokaisen. Aamulla hän tulee vastaan, kuule iltarukouksen. Hän ei muista virheitämme, meille antoi Jeesuksen. Hän on aina ystävämme, hän on Isä jokaisen. Taivaan Isän sylissä jokainen saa levätä.
nouskaamme kuulemaan pyhää evankeliumia. Tänä pyhänä luemme sen Johanneksen evankeliumin luvusta 21 sieltä 15 jakeesta 19. Kun he olivat syöneet, Jeesus sanoi Simon Pietarille, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä toiset? Rakastan, Herra, Pietari vastasi. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi, ruoki minun karitsoitani. Sitten hän kysyi toistamiseen, Simon, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Rakastan, Herra, Pietari vastasi. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi, kaitse minun lampaitani. Vielä kolmannen kerran Jeesus kysyi, Simon, Johanneksen poika, olenko minä sinulle rakas? Pietari tuli surulliseksi siitä, että Jeesus kolmannen kerran kysyi häneltä, olenko minä sinulle rakas? Ja hän vastasi, Herra, sinä tiedät kaiken. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Jeesus sanoi, ruoki minun lampaitani. Totisesti, totisesti, kun olit nuori, sinä sidoit itse vyösi ja menit sinne, minne tahdoit. Mutta kun tulet vanhaksi, sinä ojennat kätesi ja sinut vyöttää toinen, joka vie sinut minne et tahdo. Näin Jeesus ilmaisi, millaisella kuolemalla Pietari oli kirkastava Jumalaa. Sitten hän sanoi, seuraa minua. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Nyt on tosiaan pyhän aiheena hyvä paimen, ja mä ajattelin, että olisi kaksi paikkaa, joiden kautta voisi tähän aiheeseen tulla. Ja toinen niistä paikoista on täällä kirkolla, ja sitten toinen on pikkusen kauempana. Mutta tuu mukaan, lähdetään pienelle reissulle tästä. Mennään täältä ovesta. En tiedä, ootko koskaan täältä mennyt, mutta nyt näet tämän reitin. Mä otin Alban pois päältä, kun tonne, mihin mennään, ei oikein pääse Alba päällä. Tässä on sitten Sakasti. Ja tullaan tänne Sakastiin. Ja täällä on monenlaista. En tiedä, ootko koskaan tässä käynyt, mutta täällä on rukouksia, mitä papit sitten ennen Jumalan palvelusta täällä rukoilee, että Herra siunaisi Jumalan palvelukseen ja kaikki lampaat, eli seurakuntalaiset. Ja sitten täällä on vähän liittyen näihin korona-aikoihin suojaa ja kirkon päiväkirjaa, mihin mun pitäisikin muuten laittaa. Merkintöjä taas tuli mieleen. Sitten täällä on Sirpan muistutus meikäläiselle ja täällä on suntioiden listat hienosti tehty. Mutta katsotaanpa tänne ylöspäin nyt tästä. Mitäs täällä katossa onkaan? Täällä on tämmönen luukku. Hei, mitäs täällä on? Uskallatteko lähteä mukaan tonne ylös? Siellä on tosiaan luukku katossa. Lähdetäänkö kokeilemaan, minkälainen paikka siellä on? Täällä on suntiomatti opettanut mulle tämmösen jemman. Täällä on avain. Ja se laitetaan tänne. Sitten käännetään. Ja kuinka ollakaan avautuu luukku. Siellä on portaat mukana. Ja siellä on tämmönen huone. Oi että, siellä on tämmönen vähän niinku salainen huone yläpuolella siellä. Vedetään nämä portaat tästä alas. Nämä tulee tällä ihan niin haitarilla täältä konsanaan. Sitten me lähdetään kiipeämään ylös tonne ihmeelliseen huoneeseen, mikä tuo ylhäällä on. Tästä pitää vähän katsoa, että miten tässä mennään. Laitoin lenkkarit jalkaan, että olisi helpompi kulkea tässä. No niin, tullaan vähitellen tästä aukosta sisään, ja mitä täällä näkyy? No niin, täällä on tää ikkuna, mikä sisäpihalta näkyy. Täällä on siis huone. Vähän niinku varastona, mutta sitten täällä on lampaita. No niin, täällähän näitä lampaita on.
Yksi, kaksi, kolme, neljä. Mitä nämä lampaat täällä tekee? Mitä luulet? Miksi täällä on lampaita? Sakastin yläpuolella. No, syy on se, että tässä on meidän joulukuvailma tavaroita. Ja toki nämä liittyy jouluun, kun paimenet on kedolla lampaita kaitsemassa. Ja sitten enkelit ilmestyy ja kertoo, että Jeesus on syntynyt. Niin täällä sen takia on meillä näitä lampaita. Mutta tänään, kun on hyvän paimenen sunnuntai, niin mä ajattelen niin, että lampaiden kautta voidaan oppia jotain paimenesta. Ja jotain tästä lampana olemisesta myöskin on tärkeä huomata. Ajattelin tämän tilan näyttää samalla, kun on niin mielenkiintoinen. Sitten täällä on niitä lampaita, että nämä täällä jo on. Ja kohta sitten sinäkin, kun tämä korona-aika on ohitte, niin täällä nähdään. Nimittäin täällä Jeesus hoitaa meitä täällä kirkossa. Nyt voidaan lähteä sitten eteenpäin tästä. Mulla on toinen paikka, minkä mä haluan näyttää sulle ja sieltä jotain kertoa näistä lampaista ja ennen kaikkea paimenesta. Semmoinen asia tuli vielä mieleen liittyen tuohon äskeiseen, että siellä evankeliumitekstissä tänään Herra, eli Jeesus, sanoo Pietarille, että ravitse minun lampaitani. Ja se on aika huikea, upea käsky. Ja mitä se tarkoittaa? Se on sitä, että Pietari ja sitten Pietarin jälkeen, apostolien jälkeen, sitten vihittiin pappeja. Ja nyt nämä papit toimii samassa tehtävässä, eli myöskin meikäläinen täällä. Ja mitä se ravinnon jakaminen on? No se on tietysti Raamatun sanan. Tuosta löytyi Raamatun jakamista, siis tämän sanan jakamista. Sitten myöskin ehtoollisen toimittamista, jakamista. Kristuksen ruumis ja veri on siinä se ravinto. Ja sitten täällä on tuolla on kastemalja. Muistatko, ootko ollut siskon tai veljen tai jonkun muun kastetilaisuudessa mukana ehkä joskus, kun on vettä tuossa maljassa ja sitten siitä pappi kastaa Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Se on juuri se tilanne, missä Jeesus ottaa omakseen ja liittää siihen laumaansa. Meillä on tämmöinen kastemalja täällä ja tässä on sitten Jeesus ristillä, koska se mitä kasteessa saadaan, se on juuri se mitä Jeesus tuolla ristillä hankkii ja saa aikaan. No niin, nyt tultiinkin sitten Multamäen tilalle, joka on tuolla Hollolan Uskilassa. Ja mulle tuli mahdollisuus vierailla tällaisen lammaslauman luona. Kiitos Pasille, joka kovin ystävällisesti opasti kaikissa näissä asioissa, että mitä liittyy lampurin hommaan ja paimenen hommaan. Eräs seikka, minkä Pasi kertoi, oli se, että nämä lampaat on aika tarkkoja ravinnon suhteen. Hän muun muassa kertoi, että kaura on se herkku ja jos hän on kauraa, niin sitten ne tulee kyllä vaikka puuhu sitä hakemaan melkein. Ja sitten taas, jos ei olekaan niin puhdasta ruokaa, että on vaikka omena, mitä siinä Pasi itse on haukannut, niin ne jättää sen rauhaan. Eli ravinto, se on aika tarkka homma ja lammas on aika tarkka, mitä se syö. No tässä on nyt ihan suora yhteys ja hieno opetus tähän pyhän teemaan, eli se, että hyvä paimen antaa ihan tietynlaista ravintoa ja tietynlaista leipää lampailleen. Eli mikä tahansa ei olekaan hyväksi, vaan se, mitä paimen antaa. Ja tämä on kristityllä juuri tällä tavalla. Eli Jeesuksen sana antaa meille semmoista, mitä maailma ei missään anna. Ja tämä on se ravinto, joka vie nälän. Sitten toinen asia, minkä sain oppia tuolla lammastilalla, oli se, että lampaat tosiaan saattaa vierastaa, jos joku oudompi tulee lähelle. Tuossa kun kuvasin, niin kesti hetken, että alkoivat tulla vähän lähemmäs. Ja toki siinä auttoi, että tämä paimen Pasi oli siinä vieressä. Mutta se on siis sinänsä hyvä piirre myös Jeesuksen mukaan, että lammas ei kuuntele ihan ketä tahansa, vaan että lammas nimenomaan oman paimenensa luokse hakeutuu ja kulkee sen perässä.
nyt voit kotona siskon, veljen tai sitten vanhempien kanssa hieman pohtia, että minkälaista olisi paimentaa tuollaisia lampaita ja mitä siinä pitäisi muistaa. Ja voit myös miettiä sitä, että miten tärkeää se on, että noilla lampailla on paimen. Eikö ollut ihan mahtava paikka tuo lammasfarmi ja kovin sulosia jokainen lammas siellä, etenkin se karitsa. Näin, nyt meillä on jo muutama seikka tämän pyhän aiheesta tässä ollut. Ja mä ajattelin vielä viimeiseen asiaan tulla. Ja se tapahtuu yhden kuvan kautta. Ja mä haluan näyttää sen kuvan teille ja samalla kertoa sitten vähän siitä. Tai siinä on useampi kuva, mutta sama idea. Ja mennäänpä katsomaan se vielä. Tämä on Igmur-niminen sivusto tietysti. Jos joku etsii kaksi norjalaista miestä pelastaa lampaan hukkumasta. No niin, tässä on ensimmäinen kuva. Siellä on tämä norjalainen kaveri löytänyt lampaa, joka on täällä. Se ei nyt ihan kauheasti näy, mutta jotain kuitenkin. Nyt ajattelen, että tässä mies toimii paimenena kuin paimen. Hän on löytänyt lampaan, etsinyt kenties sitä pitkään ja nyt se on löytynyt tuolta. Tässä on merivirta, ymmärtääkseni meri, ja sitten vaara on tietysti melkoinen, että lammas lähtee virran mukana tai hukkuu sitä ennen. Ja mitä tapahtuu? Mennään vähän alemmas. On päästy tilanteeseen, jossa nämä kaksi norjalaista kaveria jopa pääsevät kiinni lampaaseen. Siinä paimenet ovat rakentaneet tai muodostaneet tämmöisen tilanteen, että toinen pystyy tukemaan, toinen ottaa kädellä kiinni ja saa turkista tai villasta kiinni siellä. Ja paimen märkänä myöskin uhraa oman turvallisuutensa siinä. Hän on myöskin vaarassa lipsahtaa tuonne mereen. Ja sitten tilanne jatkuu, siellä on jo ote kiinni, lammas on jo ketarat ylöspäin siellä hädässä, mutta nyt on jo sikäli hyvä tilanne, että paimen on jo tarttunut kiinni ja tässä on tämä toinen kaveri tukee tuolta sitten, että on hyvä vetää tuosta. Tilanne jatkuu ja siellä tullaan jo sitten tähän kallion päälle. Märkänä, hyvin vaarallisessa tilanteessa siellä paimen toimii ja lammas on siellä täysin asiasta osattomana. Ei osaa muuta kuin määkiä ja olla huolissaan, mutta onneksi tuo ote pitää, mikä paimenella täällä on, erittäin hyvä ote. Ja sitten, no niin, täällä on sitten jo tultu kuivalle maalle ja tilanne on hyvin ja lammas on rauhoittunut ja ei ole mitään hätää. Ja sitten se on tässä vielä kuvattuna. Melko nuori lammas taitaa olla tämä. Ajattelen, että tässä on erittäin puhutteleva kuvasarja paimenen tai paimenien toiminnasta. Olettaen, että tässä nyt on paimen kyseessä, voihan se olla, että on käytännössä ollut vaan ohikulkija, mutta toimii kuin paimen tämä mies ja nämä miehet tässä. Ja niin toimii Jeesuskin. Raamattu kertoo, että Herralle yksikin lammas on niin tärkeä, että hän etsii sitä aivan loputtoman kauan. Jättää 99 ja yhtä lähtee etsimään. Ja siinä ei opetus ole siinä, että hän jättäisi, vaan nimenomaan, että se yksikin on niin tärkeä, että sitä hän lähtee etsimään. Hyvä paimen on tällainen paimen ja vieläpä niin, että hän laittaa itsensä likoon ja jopa niin, että hän kuolee lampaan puolesta. Sellainen on hyvä paimen ja häntä meidän on hyvä kuulla, kun Raamattua avataan ja Jeesuksen ääni kuuluu. Vielä tämä tilanne tietysti on nykypäivänä hyvin totta.
että etsitään niitä lampaita. Että kuka tuolla Jorpakossa sitten on, ehkä moni lahtelainen tällä hetkellä, joiden luokse niin tärkeää ja upeaa olisi Jeesuksen sana tuoda siitä, että ei ole mitään hätää, että Jeesus haluaa hänet ja Jeesuksessa on toivo, elämän tarkoitus, armahdus synteihin ja taivas auki. Mitä sä ajattelet, minkälainen mieli sulle tulee tästä kuvasarjasta ja mitä ajattelet, mitä tämä kertoo tästä paimenesta? Voit hetken siinä siskon tai veljen tai äidin tai isän kanssa jutella, että mitä tämä kertoo tuosta paimenesta, millainen paimen tämä on. Näin, eli tämä saarna päättyy tähän onnelliseen lopputulokseen, eli paimen pelasti lampaansa. Ja kaikki on hänen kädessään. Me ollaan näitä lampaita ja Jeesus meidät pelastaa joka kerta, kun me omaa huolimattomuuttamme tai hölmöyttämme joudutaan tommosiin vaikeisiin ja vaarallisiinkin tilanteisiin. Jeesus haluaa sut pelastaa ja viedä kotiin, ihan niin kuin tämä lammas tässä tolle paimenelle oli yhtä tärkeä. Saamme tunnustaa uskomme apostolisen uskon tunnustuksen mukaan. Minä uskon Jumalaan, Isään kaikkivaltiaseen, taivaan ja maan luojaan, ja Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, meidän Herramme, joka sikisi pyhästä hengestä, syntyi neitsyt Marjasta, kärsi Pontius Pilatuksen aikana, ristiin naulittiin, kuoli ja haudattiin. Astui alas tuonelaan, nousi kolmantena päivänä kuolleista, astui ylös taivaisiin, istuu Jumalan, Isän kaikkivaltiaan oikealla puolella ja on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä ja kuolleita. Ja pyhään henkeen, pyhän yhteisen seurakunnan, pyhäin yhteyden, syntien anteeksi antamisen, ruumiin ylösnousemisen ja iankaikkisen elämän. Aamen. Tiina Latvarasku on meidän Lahden Lutherin kirkon nimikko lähettinä. Ja kuinka ollakaan, katsoin hänen lähetti kirjeitään, niin 4.4. hän on kirjoittanut kirje ja tässä ihan lyhyesti jotain sieltä ajattelin kuulumisia hänen työn ääreltä tähän tuoda. Ensiksi tässä Tiina muistuttaa, että vaikka on kriisiaika ja korona jyllää, niin me olemme hyvässä turvassa ja pääsiäisen valo loistaa just meille. Ja olemme tässä maailmassa läpikulkumatkalla oikeaan kotiimme, rakastava Jumalan luokse. Sitten Tiina jatkaa kertomalla, että korona on tuonut hänen työhönsä uusia tilanteita ja mahdollisuuksia, nimittäin nyt häneltä, jos keltä, on kysytty vinkkiä, miten internetissä voi julistaa ja olla yhteyksissä. Siis Tiinan työhän juuri on netin kautta tapahtuvaa, eli hänellä on tästä erityisen paljon juuri kokemuksia ja tietoa. Ja sitten hän pohtii tässä, että ehkä aikaisemminkin olisi jo pitänyt sitten näistä asioista neuvoa ja opastaa, että netti olisi ollut vieläkin paremmin ennenkin jo käytössä lähetystyössä. Sitten Tiina kertoo, että toki on Suomi-kirkon kotisivut on nyt uudistettu ja paremmalle alustalle siirretty. Lisäksi sitten vielä Tiina toteaa tässä, että Ken Takaki, joka kääntää kovasti opetustekstejä, hän on alkuvuoden aikana jälleen saanut valmiiksi useita tällaisia opetuksia, ja nyt Tiina on vienyt niitä sitten Bible Toolbox-sivustolle. Eräs näistä Kenin kääntämistä teksteistä on sangen ajankohtainen, ja se on otsikoitu Kodin hartauselämä. Eli näinä aikoina, kun kirkkoihin ei voida kokoontua, on erityisen tärkeää kiinnittää huomiota siihen, miten elämme kristittynä kotona ja hoidamme siellä uskon elämäämme Raamatun sanan äärellä.
Tässä lyhyesti Tiinan kirjeen kuulumisia. Hän lopuksi toivottaa siunattua pääsiäisen aikaa, kun tämä kirje on ennen pääsiäistä kirjoitettu, mutta niinhän se pääsiäinen on kristittyllä joka päivä mielessä ja sydämessä. Käykäämme yhteiseen esirukoukseen. Kiitos Jeesus Kristus, hyvä paimen, että olet kasteessa ottanut meidätkin laumaasi. Olet rakastanut meitä niin paljon, että annoit henkesi meidän edestämme. Kiitos, että olet nyt taivaallinen paimenemme ja pidät joka päivä huolta laumastasi. Auta meitä kuuntelemaan ja seuraamaan ääntäsi. Herra, me tuomme eteesi rukousaiheitamme. Herra Jeesus Kristus, siunaa niin, että Suomen kriisi koronan keskellä saisi hellittää. Me rukoilemme niiden puolesta, jotka ovat taloudellisesti nyt vaikeassa tilanteessa. Herra, älä anna talouden mennä huonoon suuntaan niin, että se toisi kärsimystä. Jeesus, me rukoilemme sitä, että konkursseja ei tulisi. Me rukoilemme jokaisen yrittäjän puolesta, joka kamppailee tällä hetkellä vaikeissa tilanteissa. Rukoilemme kaiken kunniallisen työn puolesta. Herra, siunaa maan päättäjiä, että osaisivat tehdä oikeita ratkaisuja tässä tilanteessa. Ja tuomme eteesi kaikki sairastuneet, kaikki ne, jotka ovat hyvinkin vaikeassa tilanteessa, tehohoidossa tai muuta vastaavaa. Jeesus, paranna, ole Herra siellä antamassa toivoa sinun oman sanasi ja nimesi kautta. Herra, me rukoilemme, että tämä sinun oven koputuksesi Suomen kansalle saisi herättää uskoa sinuun. Me rukoilemme herätyksen aikoja tämän kriisin keskellä. Tuomme Herra eteesi esirukouspyyntöjä. Herra, siunaa lapsia. Siunaa jokaista lasta tässä maassa, heidän kasvuaan, heidän elämäänsä ja tulevaisuuttaan. Herra, anna turvallinen koti jokaiselle. Siunaa koulun käyntiä. Anna Herra näiden korona-aikojen etäkoulun käynnin toimia hyvin. Ja me rukoilemme, että kukaan ei syrjäytyisi kouluasioista tänä aikana. Anna viisautta opettajille myös toimia. Herra, tuomme tämän rukouksen tuojan, joka pyytää lyhyesti, Herra, auta ja johdata. Siunaa Jeesus tätä rukouksen tuojaa. Ole hänen luonaan. Tuomme tämän rukouksen, jossa pyydetään siunausta itselle, joka on, tai pyydetään rukousta vaikeasti vammaisen ihmisen elämään ja hänen tilanteeseensa. Rukoillaan ihmettä hänelle, apua kaikkiin asioihin ja siunaa Jeesus kaikkia hänen läheisiään myöskin. Kiitos, Herra, että saamme tuoda tämän nimenomaisen ihmisen sinun eteesi. Pidä hyvä huoli ja johdata, Herra, häntä. Sitten me tuomme tämän rukouksen pyytäjän, joka pyytää, Herra, auta, että voisin olla parempi lähimmäinen. Olen väsynyt itseeni. O Jeesus, anna, Herra, leposi ja rauhasi tälle läheiselle ja siunaa, Herra, että olisi paremmat ajat edessä myös näiden mielen kamppailujen äärellä. Siunaa, että hän saisi rauhaa ja johda Herra häntä niin, että lähimmäisen rakkaus olisi läsnä, mitä hän tekeekin. Siunaa Herra tätä ihmistä ja anna armosi kirkkaus ennen kaikkea tulla hänen osakseen. Siunaa Herra Japanin työtä. Me rukoilemme Tiin Latvaraskun työn puolesta. Johda Herra niitä tilanteita, kun Tiina vastaa japanilaisille internetin maailmassa kysymyksiin. Herra, anna pyhä henkisi viisaus Tiinalle, kun hän siellä kohtaa näitä japanilaisia. Jälleen me rukoilemme Japanin kansan osalle herätystä. Siunaa Herra myös Suomikirkon työtä Tokiossa ja kaikkea sinun sanasi mukaan tehtävää työtä tuon kansan hyväksi. Vielä rukoilemme Inkerin kirkon puolesta. Siunaa Herra, että jokaisessa Inkerin seurakunnassa olisi turva koronaviruksesta ja siunaa Herra niitä seurakuntalaisia. Ja siunaa niitä sitten, jotka ovat sairastuneet. Anna Herra
leposi ja toivosi heille. Vielä rukoilemme Israelin puolesta, siunaa Israelin kansaa ja kirkasta itsesi heille kuninkaana. Johda Herra kaikkea lähetystyötä myös siellä. Kiitos, että saamme olla luottavaisin mieli ja tietää, että sinä, Isä, kuulet meidän rukouksemme, kun olemme rukoilleet Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä. Aamen. Me saamme jatkaa rukousta Jeesuksen opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän joka päivän leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ota vielä vastaan Herramme siunaus. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Jumalan kämmenellä ei pelkää lintune. Jumalan kämmenellä ei pelkää ihminen. Kaikille tila riittää, kaikille paikkoja on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton. Jumala meitä kutsuu nyt suojaan turvaisaan. Jumala meitä kutsuu ja kantaa voimallaan. Milloinkaan ei hän hylkää, lastensa kanssa hän on. Jumalan kämmenellä ei kukaan ole turvaton.